36. Javni lokalni promet. Julkinen paikallisliikenne. Gdje je autobusni kolodvor? Missä on bussipysäkki? Koji autobus vozi u centar? Mikä bussi ajaa keskustaan? Koju liniju moram uzeti? Minkä bussilinjan minun pitäisi ottaa? Moram li presjedati? Pitääkö minun vaihtaa bussia? Gdje moram presjesti? Missä minun pitää vaihtaa bussia? Koliko stoji vozna karta? Mitä yksi lippu maksaa? Koliko stanica ima do centra? Kuinka monta pysäkkiä on keskustaan? Morate ovdje izaći. Teidän täytyy jäädä tässä pois. Morate izaći otraga. Teidän täytyy jäädä takana pois. Sljedeći metro dolazi za 5 minuta. Seuraava metro tulee 5 minuutin päästä. Sljedeći tramvaj dolazi za 10 minuta. Seuraava raitiovaunu tulee 10 minuutin päästä. Sljedeći autobus dolazi za 15 minuta. Seuraava bussi tulee 15 minuutin päästä. Kada vozi zadnji metro? Milloin viimeinen metro menee? Kada vozi zadnji tramvaj? Milloin viimeinen raitiovaunu menee? Kada vozi zadnji autobus? Milloin viimeinen bussi menee? Imate li putnu kartu? Onko teillä matkalippua? Putnu kartu? Ne, nemam. Matkalippua? Ei, minulla ei ole matkalippua. Onda morate platiti kaznu. Sitten teidän täytyy maksaa sakko.